Edellisellä videolla lupasi, että kerron, mihinkä tämä liittyy. Eli tämä nyt on tehty tämä palikka sillä tavalla, että on 90 asteen kulmassa joka suuntaan. Eli nämä on leikattu sillä tavalla, että jos suorakulmalla otettaisiin nuo, niin ne on ihan 90 asteen kulmassa. Ja mihinkä tämä liittyy, liittyy siihen, että jos otetaan porakone, halutaan tehdä tähän suora reikä. Sille, että se olisi 90 asteen kulmassa joka suuntaan. Nythän sitä ei voi tietää, kun se vaan länttiin tuohon, niin saattaa olla vähän vinossa johonkin päin. Niin siihen, tai tähän juttuun, niin auttaa tämä. Jos nyt tähän halutaan ihan täysin suora reikä, laitetaan ensin poranterää tuohon noin, sen jälkeen tämä palikka tuohon, ja painetaan näitä kahta sivua, tai tätä sivua tonne päin, ja tätä sivua tonne päin, ja katsotaan, että se on suurin piirtein kohillaan. Ja nyt kun lähdetään painamaan, niin automaattisesti tähän tulee silloin täysin suora reikä, eli se on joka suuntaan 90 asteen kulmassa. Ja tähän lisäsi eilen tosiaan tämmöisen pienemmän, eli jos on poranterää, mikä on lyhempi, niin jota silloin ei välttämättä riitä, niin jota tällä myöskin pienemmällä tai lyhyemmällä terällä saadaan tehtyä suora reikä. Näin. Ja mihinkä tämä systeemi liittyy, niin selviää sitten huomenna.